Q&A-videon Q&A, GTA, ihan sama. Miten kuka nytkin sen haluaa sanoa, mutta mä sanon Q&A. Niin. Ja tässä haluan kertoa, koska mä kuvasin eilenkin videon jo tänään, koska mä kuvasin eilen pitkästä aikaa videon, niin sitten kuvaan nytkin, koska siitä olisi vähän silleen. Mä olin just äskeisessä, niin koitin kuvaa, sitten viimeisessä kysymyksessä. Kuka muu kuin iskä tulee? Sanoin sillä, että ei enää tule ikinä. No, mut joo. Ihan sama. Noniin. Onneksi tästä ei tule vaan kauhean pitkä toivottavasti. Mut joo, mennään heti yhteen ensimmäiseen kysymykseen. Mitä kieliä osaat? Suomen, englantia, niillä pärjään eniten. Tai sillä suomella ainakin. 2. Lempieläin koira. Koirat on niin kivoja. 3. Mitä? Mä en oikeastaan tajua omasta käsialasta. Okei, kattokaa millaista tää on. Tosi. Mitkä sukat sulla on nyt? Tämmöset mustat. Mutta joo. Lempisarja on Salkkarit ja nyt tossa on Salkkarit. Mä katon nää ennakkoja tai mua ei nyt kiinnosta mitä tossa käy, koska mä oon nähnyt jo jakson jo. Niin, ei nyt sit kiinnosta. Äiti vs isä, no en tiedä, kun toi on vähän semmonen kysymys, että jos vanhemmat kattoo, no okei, mun vanhemmat ei katso mun videoita, mutta mä en ehkä halua sitä sanoa. Yhtä kivoja. No, sen mä vastaan. 6. Myrkkykärme vai myrkkyhämähäkki? Ai niinku lemmikiksi varmaan myrkkykärme, koska hämähäkit on. En pidä hämähäkistä. 7. Mitä? Haluaisitko hypätä benchihyppyyn? Ehkä haluaisin, mutta sit kun pitäisi hypätä, niin mä en uskaltais. 8. Kuinka vanha olet? Mä oon 10 vuotta. Ja sitten 9. kysymys. Kuinka pitkä olet? 141. 141, en mä tiedä. Näytän ihan sika lyhyeltä. Mut silleen niinku. Mutta joo. 9. Lempivaatemerkki. Ehkä Vans. Mutta joo. Niin. Tässä oli Vans siis. Tässä oli tää video. Ja nähdään ensi videossa. Moi moi!